Hei, tässä tulee kirjavirkki nuorille aikuisille ARS Horkan sarjasta Nordic Horror, osa jäätävää. Tämä on, niin kuin sanasta tai nimestä kuuluu, kauhusarja. Ja tässä sarjassa ollaan Pohjoismaiden ilmassa. Tämä kirja itse asiassa alkaa silloin, kun Armas on 6-vuotias, mutta sitten hypitään vähän ajassa ja lopussa Armas on jo 16. Tässä osassa Armas on orpolapsi ja hänet lähetetään sitten orpokotiin. Siellä orpokodin johtaja antaa hänelle sääntöjä, mutta sitten yksi toinen orpokodin lapsista antaa hänelle ihan toisenlaisia sääntöjä. Olikohan se älä luota keneenkään ja jos pystyt, juokse henkesi edestä. Loppujen lopuksi Armaksen pitää taistella demoneita vastaan saadakseen omat tunteensa takaisin. Tämä on raaka kirja ja jännittävä ja pelottava, ja tässä sarjassa löytyy myös muita osia. Tämä kirja ei ole kauhean pitkä, mutta sivuilla on aika paljon tekstiä, joten suosittelen tätä kirjaa sujuvaa suomea lukeville.